No niin, morjes Tapio pitkästä aikaa ja tervetuloa videouutisiin. Kiitos. Ne taitavat olla tämän vuoden ensimmäiset videouutiset. Kyllä, viime videouutisista onkin hetki ja siihen on tietysti syynsä, mutta kuunnellaan alkutunnari ensiksi ja selitellään sen jälkeen. No niin, siitähän se podcastiin tämän vuoden videouutiset käyntiin. Tosiaan te kaikki lukuisat kuuntelijat ja katselijat olette varmaan ihmetelleet, missä videouutiset on. Sitä ei ole kuopattu viime vuoden year-end palavereissa, että nyt ei enää vaan yksi syy oli siihen, että me tuossa loppuvuodesta tehtiin muun muassa tämmöinen niin kuin webinaariaiheesta videomarkkinoinnin trendit, joka aika vahvasti niin kuin linkkautuu tähän ja suunnitelmissa olikin sitten, että annetaan niin kuin vähän veden virrata Vantaajoessa vai miten sitä sanotaan ja tälle alkuvuonna niin kuin tietyllä lailla palataan nyt osittain myös siihen aiheeseen, että miten mistä puhuttiin silloin ja ehkä enemmän keskitytään nyt siihen, että ollaanko me yhtään samoin linjoilla ehkä miten me ollaan löydetty, että puhuuko markkina samalla tavalla näistä asioista ja näin päin pois. Niin ehkä tällainen jakso olisi tänään tarjolla. Mitäs Tapio, miltä tämä kuulostaa? Joo. Tsekataan vaan, mitä ollaan puhuttu. Se oli marraskuussa se webinaari ja nyt 2 kuukautta mennyt ja videomarkkinoinnin skenessähän se on ikuisuus, eli ollaanko valehdeltu päin naamaa. Niin, voidaan vähän muistuttaa itsekin niin nopeat semmoiseksi näkit, että ollaanko me yhtään samaa mieltä enää kuin 2 kuukautta sitten ja just tämä, että ollaan poimittu tähän vähän sitten niin kuin markkinastakin näkökulmia, niin vähän niin kuin Mythbusters hengessä voidaan ampua niitä alas tai olla samaa mieltä, niin katsotaan minkälaista keskustelua tänään herraa. Joo, ja muistaakseni meillä oli 5 eri tällaista trendiä, miten me tarkasteltiin. Kyllä, sä oot ihan oikeassa ja tuohon videon katsojille ne tuohon ruutuun välähtivätkin, kiitos Tapio, kun ne siihen laitoit. Kerrotaan kuulijoillekin, eli mistä puhuttiin. Ylipäätään puhuttiin siitä, että videomarkkina kasvaa, eli siis ihan puhtaasti tarkoittaa sitä, että markkinointipanostukset videomainontaan kasvaa. Jos nyt siitä muutaman sanan vaihtaa, no olisi aika ihme, jos tämä olisi nyt niin kuin parissa kuukaudessa muuttunut. Totta kai tämä maailmantilanne menee koko ajan vaan epävakaammaksi ja näkyy valitettavasti myös markkinointibudjeteissa. Miten sä näet, pystyisikö video olla laskevassa mediamarkkinassa kuitenkin tavallaan vastavirtaan uija? Pystyy. Mä ei varmaan pysty niin kuin koko markkinaa nostamaan, mutta kyllä mä uskon, että se niin kuin omana mainosmuotonaan videomainonta ja videomarkkinointi niin kyllä kasvaa, koska se niin kuin tällä hetkellä tuntuu, että on sitten lukea mitä tahansa trendiraporttia sun muuta ja tällaista, niin kaikessa näyttää, että video toimii tehokkaimmin ja satsaamme eniten videoon sun muuta, että tähän uskon yhä näin 2 kuukauden jälkeen, että videomarkkina kasvaa. Ja mediat myös näihin formaatteihin panostaa, niin näitä tuodaan tarjolle enemmän, eli sitten ehkä video saattaa korvata perinteisempää jotain mainontaa tai sitten digissä niin still-mainontaa. Eli summa summarum, ensimmäinen trendi, mistä puhuimme marraskuussa, niin emme ole eri mieltä nyt näin vuoden alussa. Ei. Videomarkkina kasvaa. Joo. Sitten tämä toinen tietysti, mikä on jo ihan jollain tavalla varmaan näyttäytynyt kuluttajillekin, tämä mainontaa SVOD-palveluihin suomennettuna siitä, että näihin tilausvideopalveluihin, Netflix, Disney+. Oletko sä törmännyt nyt tässä vuodenvaihteessa? Mä tiedän, että sä joululomallakin tiiviisti tuijottelit videomarkkinan uutisia, niin minkälaisia käänteitä? Mä löysin tuossa uutisen, missä puhuttiin taas, että Disney Plus tekee sitä tätä. Ei ehkä mitään uutta, mistä ei olisi jo aikaisemmin puhuttu, mutta miten Ei ole tässä kyllä 2 kuukauden aikana tapahtunut mun mielestä mitään tällä saralla, mutta näin se on. Tämä tulee ja he varmasti maa kerrallaan katsovat, että katsotaan missä vaiheessa Pohjoismaat on siellä luvassa, että tännekin tulee nämä niin kuin löytyy nämä mainonnalla halvennetut tilausversiot sitten, mutta kyllä tämä on tulossa ja tietenkin vaikuttaa varmasti ihan käyttäjiä, mutta tietenkin medioita myös ja mainostajia tietenkin kiinnostaa tai ihan niin kuin mainosympäristönä, että onhan tämä mielenkiintoinen, mutta kyllä ei tätä upcoming joo. Ei voida lytätä tätä. Joo, mutta ei ollut myöskään tullut tässä en itsekään törmännyt, jos jotkut suunnitelmat olisi muuttunut. Somejen TikTok-kaantumisestahan me puhuttiin paljon ja tämä viittasi paljon siihen viime vuoden varsinkin Instagramin niin kuin isoon julkituloihin ja fokuksia testaamiseen jopa siitä, että tehtäisiin näistä tosi tämmöisiä, tehtäisiin Instagram
Instagramista käytännössä TikTokin kaltainen ja sen video on siellä keskiössä. Ja sittenhän tämä otti vähän vastatuulta ja näin. Ei ainakaan oma Instagram-kokemus ole vielä muuttunut radikaalisti, eli selkeästi siellä ollaan vähän nyt niin kuin jarrutusvaiheessa tämän suhteen. Ja mä itse asiassa otinkin tuossa yhden uutisen poimin, missä Instagramin Hefe tästä niin kuin omista suunnistaan puhuu. Voidaan se katsoa tänään, jos kerätään vielä järkevää ajan puitteissa, niin katsotaan siihen liittyen vähän, että mitä sieltä on tullut nyt alkuvuodesta, mutta mitkä sun henkilökohtaiset ajatukset tähän liittyy? Kyllä tämä on ehkä nämä mihin mä ehkä eniten melkein uskon näistä, että kyllä tämä niin kuin selkeästi tämäkin suunta on ja pitää. Varmasti tulee jotain, niin kuin, tai jos katsotaan niin kuin ihan niin kuin kulutuksen ja käytön ja mitä tuolla puhutaan, niin kyllähän joka välissä puhutaan, että nyt mainostajan viimeistään pitää ottaa tämä lyhyt video niin kuin oppia hyödyntämään, miten tätä tehdään, koska tämä lyhyt video, puhutaan nyt sitten vaikka TikTok-videosta tai Reelsseistä, niin käyttö selkeästi kasvaa kovaa. Tietysti tämä väite, että some-TikTokkaantuu, niin kyllähän näin on tapahtunut, mutta voihan siinä tulla jonkunlainen vastaliikekin. Niin, kyllä. Mutta ainakin käytön puolesta näyttää, että kovaa kasvua, ja tietenkin nämä isot toimet pystyvät itse siihen vaikuttamaan aika paljon, kasvaako käyttö, että jos alustat muuttuu puhtaiksi lyhyt videoalustoiksi, niin kyllähän se näin sitten kasvaa. Niin ja itse asiassa tuossa, muistan nyt itse asiassa tuossa yhteydessä, mä mainitsin vielä sen myös tämmöiset kotimaiset mediat, Ilta-Sanomat, tämän tyyppiset, niin julkaisee myös nykyisiä uutisia, missä on koostuu periaatteessa vaan pystymuotoon tehdystä videosta, jossa ei ole edes tekstiä, joka on vähän seurausta tästä kulutustyylistä. Ja semmoisia mä oon itse asiassa nyt huomannut hieman enemmän, eli kyllä tässä niinku mediat periaatteessa TikTokkaantuu, ei pelkästään somet vaan. Joo, siis kyllä mä mietin niinku tavallaan, kun miettii, mihin mainosrahat tällä hetkellä paljon menee näille kansainvälisille jäteille, ja jos nyt käy tälleen, että yhtäkkiä mainosrahat menee paljon noihin niin kuin TikTokien ja Reelsien yhteyteen, niin kyllähän kotimaisillakin medioilla kannattaisi olla ympäristöä, missä ne samat mainokset toimii. Että sä voit tuutata niin kuin tavallaan sitten, että hei, laita nyt meillekin vähän rahaa, niin se olisi ihan niin kuin make sense. Vähän eri yleisöä sieltä, mutta sama materiaali. Tätähän tämä on tämä tuotantojen kustannustehokkuus, sama materiaali käy moneen paikkaan. Creator Economy, mä muistan, hypättiinkö me tämä nelonen läpi? Ei kun anteeksi, siinä on pahoittelut. Siinä oli toi neloskohta vielä. Ostaminen suoraan videomainosta, eli nämä niinku vikattavat, dynaamiset videobannerimainospaikat, aktivointipainikkeet sekä tämä live-shopping. Iso puheenaihe viime vuonna varsinkin tämä live-shopping, mutta mikäli mä nyt oikein muistan kuulleeni täällä käytävillä nyt tämän viimeisen parin viikon aikana, niin esimerkiksi sä oot mun mielestä, tai mä oon kuullut, että ollaanko me tekemässä jotain live-shopping-tyyppistä toteutusta kenties? No siis tämä on selkeästi vähän tällainen bubbling under, eli mä niin kuin tavallaan tiedän, että nyt meiltäkin on, tämä nyt ei mitään salastakaan, että meiltäkin on pyydetty tarjouksia live-shopping tällaisten eventtien toteutusten tuottamiseen, ja eli tämä vielä kerrotaan, eli tämä tämmöinen ostoskanava-tyyppinen, eli joku henkilö. Joo, yleensä vaikuttaja puhuu jostain tuotteista, mihin hänellä on ehkä suhde sun muuta, ja sä voit sinne samalla sitten klikkailla näitä tuotteita yleensä verkkokauppaan ja suoraan tehdä sen ostotoimenpiteen. Tämmöinen verkossa striimattava live-lähetys. Just näin. Se on nyt yksi esimerkki. Niin näitä on nyt kyselty, mutta tässä on nyt selkeästi otettu niin kuin Euroopassa ja Yhdysvalloissa vähän niin kuin edestakaisin menty, että onko järkeä vai ei. Mutta kyllähän toi niin kuin kuitenkin tällainen kaikki e-commerce, verkkokauppatoiminta sun muuta kasvaa kovaa, niin epäilemättä kyllä jonkunlainen tällainen suoraan mainonnasta ostaminen, niin sanotaan, että mä uskon, että se kasvaa, mutta kasvaako se sillä käyrällä, mitä ehkä povattiin vähän aikaa sitten, niin mä luulen, että se tulee hitaammin. Jep. Ja sitten on vielä tämä creator economy, muista, että se oli sun niin kuin alueen valtaus tässä, kun me vedettiin silloin, niin siellä puhuttiin just tästä, että varsinkin globaalisti vaikuttajat alkaa olla jo ihan mediayhtiön kokoisia niin kuin tällaisia tahoja. Kyllä. Ja sitten ehkä myös viitattiin vähän tähän kotimaiseen markkinaan, että paljon niin kuin TV-ohjelmat boostaa omaa profiilia ja yrittää saada nuorempia katsoja rekryämällä johonkin reality-juttuihin Suomen näitä isompia vaikuttajia. Heillä on iso vaikutusvalta, paljon seuraajamääriä ja ehkä mä vielä tähän niin kuin Suomen mittakaavassa kommentoin, että useissa tapauksissa me ollaan valitettavasti huomattu, että esimerkiksi tämän TikTokin osalta, niin
mainostajalle on ehkä järkevämpi ottaa jo jonkun vaikuttajan valmis yleisö, kun lähtee välttämättä aina tekemään. Kyllä. Vaikka se meidän bisneksen kannalta olisi parempi, että tehkää meidän kanssa sinne spotteja ja näin, mutta se on raaka totuus. Se on järkevää tällä hetkellä, että niillä on vaikutusta. Joo, ja nyt just tuo, että, niinku, että vaikuttajat on isompia kuin mediat, niin puhutaan tästä Mr. Beast-henkisistä. Joo, ehkä Suomessa ei ehkä ole ihan sen tasoisia vielä, mutta ylipäätään, että kun toi video katselu ja tekeminen menee, mitä enemmän se menee tuonne lyhyt videon suuntaan, mitä enemmän se tapahtuu kanavissa tyyliin TikTok tai Instagram sun muuta, niin sitten se paljon puhutaan, että vain tällainen autenttinen natiivisisältö toimii parhaiten, eikä niinkään mainosmainen, ja se on se autenttinen sisältö usein sitä parhaiten tekevät vaikuttajat, niin siinä se on niin tavallaan ihan luonnollista, että he ovat sitten niin aitoja brändien tuotteiden puolesta puhujia. Mä juttelin tuossa just yhden mun kaverin kanssa, joka vastaa markkinoinnista yhdessä tämmöisessä suhteellisen isossa firmassa, ja hän joulupyhinä sitten näytti, että sä kun oot videomarkkinoinnin ammattilainen, hän nyt on kanssa tehnyt tätä videomarkkinointia, ja tässä oli just käyttänyt, niin kuin vaikuttaja TikTokissa halusi näyttää mulle. Joo. Hyvän näköinen pätkä soveltui tosi hyvin sille brändille, että siis silleen, ja mä olin silleen, että no, olisit nyt soittanut mulle, että tehdään täällä näin videot, mä joudun niin olla samaa mieltä, että no tämähän sopii teille, just tälleenhän se menee. Et mä sanoin, että eniten niin kuin, mikä tuottaa tälleen tuotantoyhtiön kannalta haasteet, just tämä TikTok, että siihen niin kuin mukaan pääseminen ja kaikki tämä, ja se, että pystyttäisiin niin kuin isoja tuotantokokonaisuuksia sinne ihan rehellisesti sanottuna myymään, niin se on niin kuin hankala just sen takia, että toi on aika houkutteleva. Mä ymmärrän sen hyvin. Että ehkä toskin pitää varmaan vähän erottaa. Se riippuu vähän, mikä se tavoitteet ja niin, se strategia sinne on. Että jos sä haluat tehdä tästä orgaanisen tyylistä sisältöä ja orgaanista kanavaa kasvattaa, sitten se on eri, mutta kyllä mä luulen, että TikTokissakin alkaa niin kuin näkymään NS-perusmainoksia siellä orgaanisen sisällön yhteydessä, joka sitten saattaa toimia ihan ok-ish. Joo, ja eikä välttämättä tarvitse edes puhua pelkästään mainonnasta sinne tuotetusta sisällöstä. Mä vaan vähän haastan nyt tässä samalla suomalaisia markkinoijia ottaa rohkeutta, että lähtee sinne isommin. Tällä hetkellä sieltä haetaan vähän pikavoittoja ja snäkkejä, niitä saa helpommin näiden niin kuin, vaikuttajien kautta. Mutta kyllä mä uskon, että se, että esimerkiksi TikTokin voittaa, sen pelin voittaa, niin se on sitä, että sä julkaisit sinne jatkuvasti jotain sisältöä hyvällä strategialla, niin silloin tavallaan, mutta niitä ei ole tarpeeksi rohkeita markkinoijia vielä, koska kaikki pelaa aina seuraavaa kvartaalia eikä uskalla katsoa vuoden päähän. Kyllä. Mutta kyllä mun mielestä me 5 trendiennustetta, niin en mä ainakaan vielä näin 2 kuukauden päästä lyttää näitä. Ei vielä hävetä. Ei vielä hävetä. Joo. Ja tämän mä halusin ottaa tähän alkuun vähän tämmöisen wrap-upin ehkä niille, jotka ei päässyt sinne. Jos haluatte näistä syvemmän kuulla vielä, niin meillä löytyy kyllä niin kuin tuolta verkkosivuilta jonkin sortista tallennetta tuosta löytyy se ihan videomarkkinoinnin trendit, webinaarit. Mutta se, että miksi mä ehkä otin tänne, että kun mä kahlasin tuossa nyt läpi näitä alkuvuoden video-uutisia, niin aika monet linkkaantui just, että kaikki vähän tuo niinku trendikatsauksia. Mä oon nyt nostanut tähän pari. Yhdet näkemykset kotimaista ja yhdet vähän niin kuin KV-lähtöistä. Ehkä voitaisiin tehdä semmoinen... Eikö nämä molemmat ollut itse asiassa vähän kotimaisia? Oliko se tälleen? Kyllä se on Kurjon. Joo. Tai siinä Kurjon yhteistyössä. Okei. No mutta se on toisaalta hyvä, että se lähtökohta on täältä, koska ei haihatella liikaa myöskään niin kuin maailmaa, vaan otetaan tämä vähän konkreettisemmin. Niin mä ajattelin nopeasti katsoa vähän läpi, että mitä niin kuin markkinan muut viisaat päät puhuu, ja ehkä sitten keskustellaan niistä asioista, ja miten ne ehkä linkkautuu, mihin ollaanko me ollenkaan samaa mieltä. Yes. Miltä tämmöinen lähestyminen kuulostuu? Katsotaan tuosta vielä noin, ja aloitetaan täältä. Tämmöinen suomalainen iso mediayhtiö kuin Sanoma. Joo, pitäisikö disclaimerina sanoa, että Sanoma omistaa meidät siis nykyään videolle. Muistutetaan sitäkin tässä. Kyllä, olemme osa Sanomaa. Ja ilo tietysti huomata, että uusi omistajamme on myös perehtynyt trendeihin, ehkä niin kuin laajemmalla markkinoinnin skoopilla, mutta voisin täältä ihan niin kuin lukea näitä pointteja, että mitä eri henkilöt on sanonut, ja sitten mä pyydän ehkä sua, ja voin itsekin kommentoida, että onko tässä niin kuin mitään tolkkua. Mä voin tämä peukkuu ylös tähän alle sen mukaan. Aina, mutta kuulijat ei näe, niin mun pakko sanoa jotain.
No täällä on Eka Ruola markkinoinnin henkilöille varmasti tuttu hahmo, niin on tällaisella otsikolla, kun strateginen luovuus nostaa päätään, ja täällä ehkä enemmän niin kuin, täällä puhutaan vastuullisuudesta, totta kai kriiseistä, mitä ne kiihdyttää, ja että se vastuullisuus on tärkeä. Ehkä mä täältä nostan tämän, että luovuuden uusi nousu olisi niin kuin trendinä, ja sisällön merkitys ennen kaikkea tärkeä, ja puhuttelevuus emotionaalisella tasolla ja poikkeukselliset näkökulmat. Herättääkö sinussa mitään? Oliko tämä enemmän tällaista? Okei, nyt selkeästi niin kuin. Ei noita nyt voi tyrmätäkään, mutta onhan vähän nyt ympäripyöreitä, että voidaan mennä eteenpäin. Niin, me oltiin konkreettisia. Joo, mennään vaan eteenpäin, niin pysytään jossain aikataulussa. Joo, tässä selkeästi oli. Sitten täällä oli, toinen oli Bobin luova johtaja Ville Ohtonen oli täällä. Hän oli niin kuin hyvinkin tällaisella positiivisella hengellä, että hän uskoo siihen, että kaikki nämä kriisit tullaan selättämään ja itse asiassa ihmiset tulee kaipaamaan vastavuoroisesti ja elämään ja nauttimaan ja vähän niin kuin lähtemään niin kuin matkustamaan ja kaikkea tällaista ja niin kuin elämä alkaa taas ja alkaa vähän kyllästyttääkin nämä kriisit. Okei, kriisejä ei voi lopettaa vaan sille, että lopettaa niistä puhumisen, mutta jotenkin tämä oli kanssa ehkä aika tämmöinen omaan makuun. Tässä puhuttiin paljon siitä, että kuinka ajat paranee ja sen kautta sitten, ja markkinoja ottaisi rohkeasti etukenoa sitä tunnelmaa kohti, kun alkaa helpottaa. Nyt tämä on ehkä vaan suora kysymys, että uskot sä, että tämä kaikki alkaa helpottaa, vaan vieläkö tässä kurimuksessa mä toivon, että Ville on, tai siis siis mä tavallaan tykkään siitä, koska, sä olet itsekin aika optimistinen. Joo, että mä tavallaan tykkään siitä, että ei olla vaan silleen, että no niin, nyt on kova aika ja nyt on kulukurit sun muuta. Mä tykkään tuosta, että hän luo toivoa omalla puheenvuorollaan. Mä tykkään siitä. Kyllä. Mä ymmärrän, että tämä on aika ylätasoa ja sun muuta, mutta se on ihan, joo. Joo, mutta mä halusin kuulla tavallaan, että mikä sekin on tuommoinen taivaanrannan maalari parhaimmillaan. Niin se puhuttelee mua vähän. Resonoiko. Ehkä mennään nyt sitten tähän niin kuin konkreettisempaan, mikä on mun mielestä tosi mielenkiintoinen, eli Worksilta Pia of Hallström on maininnut tämän tekoälyn ja siitä, että siitä tulisi ihan niin kuin työkalu tähän markkinoinnin tekemiseen. Puhutaan paljon siitä, että tekoäly nykyisin pystyy tehdä ihan niin kuin käsikirjoituksista lähtien asioita. Ja tekoälyllä pystyy tekemään myös liikkuvan kuvan tekemistä. Tämä on tietysti nopeasti ja tälleen meidän poteroa puolustaen sanottu, niin voi olla pieni uhkatekijä, jos videomarkkinoinnin tuotanto menee ihan sitten tekoälyn varaan, mutta kerro sä, rakas kollegani, että onko mä huolissani turhaan? Onko tässä enemmän niin mahdollisuuksia, vai miten sä koet? Koska mä oon taas taivaanrannan maalari ja optimisti, niin mä näen enemmän mahdollisuuksia. Eli mä todellakin uskon, että tämä puhuttu tästä, että tekoälystä tulee tällainen co-pilot, että se on enemmänkin niin kuin meidän apuri. Ja tietysti monessa duunissa sä pystyt jo nyt käyttämään henkilöiden syväykseen Photoshopissa, niin on tekoäly paljon nopeampi sun muuta. Mutta mä ymmärrän, että kun aletaan puhumaan sitä chat-GPTstä sun muuta, niin ollaan paljon pidemmällä. Ja eli siis periaatteessa käsikirjoituksiin voi tilata suoraan. Tästä olikin mainos. Mä en muista, mikä firma sen teki. Ryan Reynolds luki jonkun mikä se on GPT, tekemän käsikirjoituksen ja jengi julkaisee nyt tuolla somessa niin kuvia ja jotain klippejä itsestään, mitkä tekoäly on tehnyt. Täälläkin ehkä tässä niin kuin kirjoituksessakin sanotaan, että ei niin kuin, perustaa, että ei ole tekemässä luovista suunnittelijoista työttömiä, että edelleen tarvitaan sitä ajatustyötä ja konseptointia, mutta kyllä mä sanoin, että ei tätäkään pidä silleen pelätä, että miten tämä voisi valjastaa. Niin kuin. Ei, ja siis koska mä oon optimisti, niin mä enemmän näen vaan tässä niin mahdollisuuksia, mutta kyllähän tuossa varmasti tulee, niin kuin, koska niin kuin se miettii, mihin ne perustuu tällä hetkellä, niin kyllähän ne käytännössä ymmärtääkseni on perustunut siihen, niin tavallaan on käyneet Gilliarde esimerkiksi käsikirjoitusta läpi netin yli tämä. Ja sitten sä vähän niin kuin remiksaat sieltä. Totta kai ihmisen aivotkin toimii samalla tavalla, että kyllähän se kaikki, mitä sä tuotat, niin
joku remiksihän se on sun kokemuspohjasta sun muuta, mutta tietenkin se on vähän karu, että jos se botti tekee sen muutamassa sekunnissa, mihin sulla olisi mennyt se niinku siinähän se on. Päivä, ehkä kuukausi, en sun muuta. Niin mä tiedän, että sulla on aina kaikkia visioita ja ideoita. Oletko sä perehtynyt tähän, että löytyisikö tästä? Ei tarvitse kertoa suunnitelmia koko maailmalle vielä, mutta oletko sä perehtynyt, olisiko tässä jotain business-wise juttuja tai jotain tämän ympäriltä? Siis on. Siis niin. Kyllähän tämän ympärillä on startuppeja varmaan nyt jo ihan hemmetistä rahoitusta saaneita sun muuta. Että kyllähän tässä jotkut tulee onnistumaan isosti. Tuleeko videolle käyttämään tekoäly osana videotuotannon prosessia edes jollain tasolla? Mä siis, veikkaan, että tulee. Joo. Ja kyllähän nyt jos sä menet jo katsomaan niin tavallaan, että niin. Jotain editointi, Premiere. Niin jossain vähän laajemmassa. Kyllä. Voi olla, että löydetään tehokkuutta sieltä. Katsotaan, ei ehkä nyt ruveta. Me mennään muuten pahasti yli ajan nyt, me ollaan 20 minuuttia vedetty. Eihän tässä ole kuule monta enää. Okei. Tämä on hyvin etenee. Tehokkuus korostuu, no tämä on myös vähän, ja automatisointi. Kukas hän oli? Se oli verkkokauppa.comin Joo, verkkokauppa.comin tehokkuus ja niin kuin automatisointi, oman kanavan merkitys, oma data, tällaisia asioita täällä niin kuin nostetaan esiin. Evästen muutokset, nämä aika teknisiä juttuja, mutta toki tärkeitä, ja just ehkä tämä, miten mekin kuitenkin konsultoidaan muussakin kuin vain pelkästään siitä, että miltä se kuva näyttää, ja myös näiden kanavan hyödyntämiset. Kyllä niin kuin tämä oma media siinä mielessä, ehkä se on se linkissä niihin mahdollisiin kulukuureihinkin, että sitten yritetään siitä omasta mediasta ottaa irti enemmän. No somessa tämä oma media eli omat kanavat ei enää oikein pelitä, koska nythän ne algoritmit ja ne feedit on täynnä kaikkia suosituksia. Mä uskon, että niinku orgaanisen näkyvyydellä voittamisen aika on ohi, että se vaatii niinku mainospanostuksia, mutta sitten on tietysti omat verkkosivut ja nämä, miten niistä valjastetaan ja näin päin pois. Tuossa puhutaan henkilöstöstä, brändin muutosvoima. Mä en tiedä, meilläkin on paljon täällä niin kuin tietyllä lailla ollaan puhuttu tietysti nyt, niin kuin me ollaan tehty paljon tällaisia HR-lähtöisiä, ihan webinaarikin tästä, että miten niin kuin rekrypuolesta, toisaalta myös niin kuin, oikeastaan tämmöinen kaikenlainen tietynlainen vastuullisuushan on meilläkin firmassa siinä mielessä läsnä päivittäisessä työssä, että meillähän on henkilöitä, jotka on tehnyt ja ohjeistuksia tähän liittyen, ja kyllä. Paljon tämä on niin kuin meidänkin työssä läsnä tämä, että miten, ja tehdään paljon sisältöjä, missä henkilöstö on pääroolissa, että mun mielestä tämän voi niin kuin allekirjoittaa. Kyllä mä ihan ostan. Joo, että tuossa on niin kuin hyvä ajatus. Sitten oli Dentsun toimitusjohtaja Anna Salo huomaa selkeästi tuon mediatoimisto tässä puheenvuorossa, mutta minusta myös hyvä pointti, ja mun mielestä mikä meilläkin on tässä, että me yritetään niin kuin voittaa sitä huomaamisen tavallaan kilpailua näillä meidän videosisällöillä. Mitataan paljon sitä, yritetään päästä jyvälle mittareista, jotka kertoisi meille siitä, että kuinka hyvin esimerkiksi niitä mainoksia huomataan, kuinka hyvin niiden ääreen pysähdytään. Niin täällä kanssa puhutaan siitä, että kun tämä on niin hälystä tämä kenttä, niin tämmöisiä mittareita ja toivon mukaan pystyisi markkina tuomaan jollain tavalla sen, että miten sitä mainontaa huomataan. Mä en tiedä, ostanko mä todella, että mainonnan huomaaminen paranee, mutta mä ostan sen, että mainonnan huomaamisen mittaaminen paranee. Eli jos mainoksia tulee koko ajan lisää, niin emme usko, että yleisellä tasolla niitä sen paremmin huomataan. Mutta jotkut onnistuu sen. Kyllä. Mittaaminen menee paremmin, sitä kautta jotkut onnistuvat siinä paremmin. Tässä on paljon sanoja, kuten tämmöiset viewabilityt ja tämmöisiä tosi teknisiä, mutta tämä resonoi taas mussa, koska tämä tietyllä lailla vastuus meillä siitä, että me ymmärretään sitä, mitä dataa ja mitä mittaaminen pystyy auttamaan tässä, niin tämä on siinä mielessä hyvä. Ja sitten täällä puhutaan paluusta brändiin ytimeen ja nämä on tämmöisiä nöyryyttä, päättäväisyyttä, nopeaa reagointia, ketterät ja kovaääniset pärjäävät, aitous, kestävyys, vastuullisuus, toiminnan keskiössä. Kyllä selkeästi huomaa, että näinä niin kuin hankalina aikoina niin aika monet puheenvuorot kyllä nojaa tällaisiin niin kuin asioihin, että pitää olla tosi kartalla ja pitää pystyä reagoimaan, pitää olla vastuullinen. Kyllä, nämä on aika isoja teemoja. Niin kuin meilläkin. Sitten oli pari tällaista vähän teknisempää lähestymistapaa, kuten mittaaminen, ja tämä tekoäly oli sille ehkä mielenkiintoinen tuossa, että miten me se nähdään.
Niin, markkinoinnin trendit on eri trendit kuin videotrendit, mutta jos me suljettaisiin päämme ihan täysin niin kuin siltä, että mitä niin kuin yleisesti markkinoilla puhutaan, olisi se mun mielestä vähän kapea katseista. Että kyllähän nämä väkisinkin linkkaantuu siihen, mitä myös videolla tehdään. Kyllä, kyllä. Tällaisia isoja teemoja Sanoman puolesta oli nostettu trendikatsaukseen. Meni aika korkeammalla kuin nämä meidän. Nämä oli vähän korkeammalla tasolla. Sitten näistä on vähän niin kuin vaikea. Niin. Niin kuin no joo, ei kyllä mä ihan niin kuin ostin kaikki, mutta joo. Ne oli enemmän sellaista niin kuin ylätason maailmaa syleileviä. Niin noi tuppaa vähän olemaan, mutta noita on hyvä kans välillä käydä läpi, koska siellä on... Ja niin, nyt me ollaan siis Social Media Marketing Trends -raportissa. Ollaanko tällaisessa? Joo, pitäisikö me sanoa, missä me ollaan, että kuulijoille? Joo, toki. Mä vaihoin tähän. Myös on hyvä, että sä hoidit tämän spiikkaamisen mun puolesta. Vaihdettiin lennosta, tänne oli nostettu 10 tällaista trendiä social media marketingista, ja täällä väitetään kovasti, että niin kun hakukäyttäytyminen, niin se jotenkin niin kuin is going social, eli se, että nämä niin kuin... Tuossa tarvitaan puhua siitä, että ihmiset yhä enemmän esimerkiksi hakevat TikTokista asioita. Kyllä. Että se on muuta, että se ei olekaan enää Google. Niin, kyllä. Just nimenomaan, että sä haet sieltä sitä tietoa asioista. Kyllä, ja sekin on, tavallaanhan mekin tuotetaan paljon someen esimerkiksi tämmöisiä kaiken maailman reseptisisältöjä, kyllä, mitkä on sitä help-sisältöä, jotka auttaa, ja tavallaan sekin on niin kuin väylä mennä suoraan, jos sä tiedät jonkun hyvän tilin, niin sä tiedät, että sä saatat saada sieltä, ei sitä Googlen ylivaltaa tässä siinä mielessä niin kuin vielä isosti haasteta, mutta tämä on ihan mielenkiintoinen pointti, ja ehkä niin kuin linkkautuu mun mielestä meidän työhön just siinä, että minkälaista sisältöä, että jos jengi kerran enemmän lähtee etsiä somesta, niin sinne sitten tuotetaan myös videon keinoin sellaista sisältöä, mikä auttaa ja vastaa kysymyksiin. Katos, creator culture is flourishing. Kato. Onko me sittenkin, joku on samaa mieltä kuin mä? Joo, ehkä me ei tästä ei mennä tähän. Joo, mutta täällä selkeästi nousee myös tämä vaikuttaja. Ja the return of social to social media. Tässä varmaankin uskoisin, että viitataan siihen, että täällä on tämä Generation Z mainittu, eli Gen Z, mistä mekin ollaan puhuttu, että ja ehkä enemmän niin kuin keeping it real, täällä mainitaan be real, enemmänkin semmoista, että se some palaisi siihen, miksi se oli alun perin tehty, että ihmisiä oikeasti niin, ja keskenään ylipäätään kiinnostaa, niin, että se ei ole niin semmoista tuputtamista. Tämä on tietysti brändeille ja meidänkin tätä miettiä, että miten sinne sitten uidaan mukaan, kun selkeästi tämmöisiä soraääniä vähän on noussut, että kun ne on niin jotenkin mainoskeskeistä ja niin sellaista niin kuin algoritmin johdattamaan, kun haluttaisiin vaan nähdä, mitä kaverille kuuluu, tälle raakasti sanottuna. Tässä voi jotkut brändit voittaa, jos ne osuu johonkin tai onnistuu jonkun viestin ihan varmasti lyömään läpi. Tämän mä ymmärrän kanssa. Humanizing B2B with social, eli tämä B2B-markkinointi, niin mä ymmärrän, että halutaan enemmän, että se ei ole sellaista kasvotonta peruskorporaatio-turinointia, vaan että oikeasti tuodaan niitä ihmisiä sieltä taustalta ja tämä oli varmaan aihe, mitä meidänkin B2B-webinaarissa osittain raapastiin, että just tämä siis, persoonallisempi lähestymistapa. Että niin kuin. Joo, ja se ylipäätään tarjotaan, niin kuin B2B pitää niin kuin lähinnä tarjoaa myös niin kuin sisällöillä arvoa ja kaikkea muuta tällaista ja viihdettä ja sun muuta, mitä tietenkin mekin yritämme tässä tehdä. Kyllä. Ja kaikki muuta. Mutta meilläkin paljon B2B-asiakkaita. Musta tuntuu, että aina kun me jostain puhutaan ja jossain webinaareissakin, niin palautteeseen tulee, että vielä lisää B2B-kulmaa ja totta kai mä ymmärrän, kun yleisössä on sit niitä, mutta se on meilläkin. Hei, kato seuraava. Niche influencers will become mainstream. Kato, täällä on taas creator economist, eli nimenomaan pienten tosi mikrovaikuttajien käyttö. Mä uskon, tätä vauhdittaa nimenomaan tuo lyhyt video, sillä pitää olla autenttista ja sun muuta tällaista, niin kyllä, ostan. Joo, täällä on samoja. Ai saakeli, seuraavaksi on metaverse mainittu. Joo, tämä on mun mielestä mielenkiintoista, että tämä tulee. Tämä oli jännä, että tämä ei noussut. Ja eikä mekin mietittiin pitkään, että puhutaanko me tästä metaversesta. Ja sittenhän tässä on vähän se, että kenen tontille tämä kuuluu. Mulla on 3 inhokkia, metaverse, NFT ja blockchain ja kryptotkin on vähän silleen, että
Ja sitten koko tuo Web 3 on vähän se... Eli metaverse on siis tämä Facebookin ja muun yhtiön kehittämä virtuaalitodellisuusmaailma, minne mennään laseilla ja yhtäkkiä siellä voi olla virtuaalitaussia. Tai ei miten mennäänkö laseilla, mutta anyway, virtuaalimaailma. Niin. Mutta siis mä en halua puhua tästä enempää. Mä vihaan sitä. Okei, katsotaan, ollaanko me pakotettu puhumaan esimerkiksi vuoden päätteeksi tästä. Kato, short form video, paljon puhuttu tänään, tämäkin nousee täällä, lyhyt videon merkitys. Lyhyt video, kaikki, joo. Ja vaikuttaa aika jännästi jaoteltu, vähän ripotellen. Miten tässä on sama asia uudestaan? Influencer marketing, big in B2B. Se oli humanizing, oli eka. Ja nyt sitten vielä sen lisäksi, niin, että käytetään omaa jengiä. Myös B2B voidaan käyttää vaikuttaa. No miksei. Just näin. Tästä puhutaan mittaamisesta. Joo, okei. Tällaisia trendejä täällä, osittain samoja. Ei kukaan muukaan ollut keksinyt nyt mitään niin kuin ihan mullistavaa, että mitä me oltaisiin ihan täysin missattu. Tämä oli ehkä semmoinen tietynlainen validointi. Ehkä se tekoäly, se on siitä nyt, meillä on tässä videomarkkinoiden yhteydessä kyllä paljon puhuttu. Joo, se liippaa siihen tosi isosti. Kyllä. Mutta siis eli 2 kuukauden meidän oma trendikatsaus, mikä tehtiin 2 kuukauden päästä, nyt 2 kuukautta myöhemmin me katsotaan, niin me voidaan tavallaan vaan validoida, että ei me nyt aivan pihalla oltu. Ei oltu. Vielä ainakaan. Ja tämä ehkä myös todistaa, että vaikka tämä on nopeasti muuttuva kenttä, ehkä tämä markkina oli joululomalla kanssa. Ehkä. Me näillä niin kuin askelmerkeillä on mun mielestä hyvä ponnistaa tähän vuoteen. Nyt kun näitä noin kuukaudessa tulee, niin ei meidän tarvitse aina näihin samoihin palata, mutta tämä on meidän baseline. Tämä on tosi mielenkiintoista vuoden lopussa katsoa, että mitä tapahtui. Tämä on hyvä tämmöinen vuoden aloitus mun mielestä näillä teemoilla. Joo. Tämä oli hyvä tällainen joululomalta paluu. Mitäs tässä markkinassa tänä vuonna me ollaan, tai on ylipäätään ennustettu tapahtuvankaan? No nyt me sitten loppuvuosi seurataan perinteisissä video-uutisissa, että tapahtuuko näitä asioita niin kuin oikeasti. Niin, tekoäly, live shopping, tuleeko mainonta Suomen Netflixiin ja muihin? Mikä on vaikuttajan rooli tässä kaikessa? Onko se vastuullisuus se, mikä on ainut oikea keino ihmisten sydämiin vuoden lopussa? Täällä on paljon kaikkea. Tämä on hyvä. Täällä lomalta paluu video-uutiset. Niin tästä tässä oli kyse oikein. Aika lailla tuohon puoleen tuntiin kuitenkin se naputettiin. Kyllä. En muista, oliko meillä tässä nyt mitään luvattua aikarajaa. Ei, me voidaan pitää seuraava kerran vaikka 3 tunnin video-uutiset. Niin. Video-uutiset maraton. Joo. Aika jees. Lähdetään näillä tähän vuoteen ja noin kuukauden päästä sitten palataan. Varmaan mennään sitten taas vähän konkreettisempiin. Niin joo. Tai en minä tiedä. Markkinahan se meille kertoo, mistä me jutellaan. Nyt juteltiin näistä. Ei muuta kuin kiitos, että olit seurassa ja hei hei. Moi moi.